ovatko puut pitkiä vai paksuja ja mitä niistä katkotaan kaadon jälkeen. Se on olennainen kysymys puukaupan tuloksen kannalta. Järeämmästä puusta tehdään tukkia ja ohuempi menee kuiduksi. Tukkipuulla on kolminkertainen hinta kuitupuuhun verrattuna. Metsäsi asiantuntijana haluan, että saat puistasi mahdollisimman hyvän hinnan. Erot puun katkonnassa tukiksi ja kuiduksi vaikuttavat puistasi saatavaan myyntituloon. Autamme sinua valitsemaan ostajan, joka katkoo puut siten, että saat puistasi parhaan tulon. Ja valvomme, että suunnitelma toteutuu. Kun jätät tämän homman ammattilaisen käsiin, niin sinä voit keskittyä siihen, mitä metsäsi sinulle mahdollistaa. Mutta nyt täytyy jatkaa. Nähdään.